No niin, eli nyt on sitten uuden videon aika vihdoinkin. Mutta en mä tähän mitään aihetta oikeasti keksinyt ja ihan ilman käsikirjoitusta tai mitään. Ihan, joo, mulla oli käsikirjoitus itse asiassa noissa edellisissä videoissa, mutta nyt ei ole. Ja tossa on heti, tossa etusivulta näkyy noin kaksi ohjelmaa, joita on kyselty, että mitä, toimiiko ne tässä tai jotain, en mä tiedä. Ihan sama, siis Kurtsia mä oon käyttänyt aikaisemmin pari kertaa, mutta en mä oikein tiedä, mikä tän idea on. Okei, mä oon viimeksi ollut jossain random juorulehdessä, pääsisti. Alle minuutti sitten, juu. Mitenkään tätä pitäisi oikeasti käyttää. Wow. Niin tosiaan varmaan pysytään täällä tiede- ja tekniikkapuolella, että engaged. Ja sit tää on niinku tämmönen todella hieno. Kyllä pystytte näkemään pikselit tosta. Vaikka näytöstä ei pitäisi pystyä näkemään pikselit. Niin, no nytten toi heijastuu toi hieno kattolampu tuolta. Niin joo, kuva valittaa mulle, että mulla on liian vähän valoja tässä päällä, mutta no mä yritin korjata sen tilanteen ja tässä nyt on tulos sitten, että nyt on ihan turha vikistä. Niin täällä nyt on jotain tämmösiä uutisia näin. Okei, tässä on Android Central. Sitten on tää Verge. Ja tosiaan tästä on jotain Apple-fanismia avataan tosta ja sitten täältä on OK:n mainos. Apple-mainos, totta kai. Piti totta kai sanoa uutinen, mutta mainoshan se on. Kaikkihan jenkit on Apple-faneet. Niin, tää nyt on tämmönen uutissovellus. Sinänsä ihan sulavasti toimii. Nexus 4 oli, niin. Kuka haluaa lähettää mulle Nexus 4, niin tee video. Joo, tosiaan, ei tää on niin hyvä kuin tämä, minkä mä latasin tänä aamuna. Flipboard. Mä laitoin tähän mun Twitteriin jo. Että siellä nyt on jotain random tommosia. Ja tää tosiaan, tää leikkii Windows Phonea nyt. Noi pyörii noin jutut tossa. Teknologi varmaan on se, mitä taas katsotaan. Ja siis tässä on se, minkä takia tää näyttö on niin törkeä hyvä. No, te ette sitä näe, koska videon tarkkuus on tosiaan huonompi kuin tän näytön resoluutio. Mutta siis, jos tää osais tarkentaa tohon. Sitä on aivan järjetön toi reso. Tai eihän siitä mitään näe. Ja sitten tosiaan täältä näin sivuja kääntelee. Tosi hienoa. Joo. Eli siis nämä softat toimii. En mä tiedä mitä muuta mun piti näistä selvittää. No ja sama, siinähän ne nyt sitten oli. Ja tässä on vähän tullut, en ole jotkut sanoo haksoiltua, mutta ei sinänsä, mä laitoin tosiaan rootin sisään ja custom kerneli, eli KT-monta, overclocki kerneli löytyy. Taas kun tajuaa katsoa tuo kameraa välillä, niin voisi siirtää tuon pekottimen tuosta. Niin siis KT-monta löytyy ja tosiaan joo. Siin tuli tämmönen KT-tweaker. Okei, taas on jotain. Joku jotain kussua. Oikeastaan tänään joo. Tässä on tosi epävakaa toi, kun täällä on huiput on 2100 MHz. 2000 se menee vielä ihan hyvin, mutta 2100 niin se kaatuu tosi nopeasti. Kuo paska. Sitten joo, täällä on tällaisia. Jotain näitä. Toi interaktive, mikä tässä on niinku vakiona, niin se nyt on se paras. Tai sitten performance, sillä saa ainakin Quadran standardista paljon paremmat tulokset. Se nyt on ihan semmoista, että täällä on jotain Ivan, että ei kannata mennä säätää jotain tällaisia thermal throttle controlleja. Voltteja voi säätää ja joo. Niihin ei kannata kyllä mennä koskaan. Ainakaan siis, jos ei mitään niin kuin tiedä näistä, kuten minä. Joo. Ja tosiaan on tässä näitä. Tää on 5295, eli tää on 2 GHz ja tää oli 1.8.
eli silleen. Ja sitten, koska lukkariohjelmat on liian mainstream, niin käytetään tosiaan hienoa screenshottia tässäkin. Joo. Ja sitten tosiaan siinä tuli, noi taisi tulla jo sen rootin mukana noin. Mä en ole ihan varma. Voi olla, että ne tuli vasta sitten ton kernelin mukana, mutta niinku, no vidgettejä, no se on tää. Joo, eipä se nyt tullut kauheasti mitään kerrottavaa, kun ei tässä mitään uutta ilmenny. Mutta tosiaan, tosi pätevä laitehan tää on. Ja joo, tosiaan Chrome Betahan tuli, kyllä. Sen voisi katsoa. Eli siis tänne pitäisi olla nopeampi, koska tää on totta kai paljon edellä. Ja noin. Mutta en mä tätä ole silti ruvennut käyttämään täällä mistähän sinne mennä? En edes tiedä. Ja sanotaan laginen paska. Ei. Tossa on tietoja Chromesta, niin täällä on tosiaan versio 25.0 ja random numeroita. Sitten kun katsoo normi Chrome, niin täällä on 18.0. Että silleen, aika paljon on edellä, mutta ei tosiaan ole kyllä niin smoothi edelleenkään kuin, niin kuin kilpailijoiden selaimet tai sitten esimerkiksi Dolphini. Sitä mä en käsitä, että kun tämähän oli silloin, kun vetäsin tämän laatikosta tämän vehkeen, niin YouTube-sovellushan oli semmoinen hieno. Siinä oli semmoinen joku, siis se oli jo tablet-versio, mutta nyt se on vaihtunut takaisin tähän puhelinversio, tämä on ihan kauhea. Tosiaan OD on, OD:lta mä katoin sen kerneli. Tuli vaan mieleen, että voisi semmoisenkin tehdä. Ihan sama se nyt on siellä ja ei siinä kanssa ollut mitään ongelmaa, niin se on siellä ollutkin. Sitten just tällaisia näin kuin Twitteri, niin ei ole optimoitu vieläkään. Tämä on edelleen puhelinversio. Joo. Seuraava laite, minkä ostan, niin Galaxy S4. Silleen, tai sitten jos tulee hienosti Nexus 5 tai joku vastaava kohta, niin sekin olisi hyvä vaihtoehto. En mä tiedä. Voitte pistää kommentteja, jos te haluatte jotain tiettyjä juttuja teen, mutta en mä tiedä mitä, jotkut kyselee niinku uusia videoita, mutta en mä tiedä mitä mä niihin laittasin, niin silleen. Tää eihän tässä kai sitten mitään muuta, että murjens vaan.